tekstaamalla tai osoitteessa mtv.fi/putous. Se, mitä minulle on kerrottu, on, että äänestystilanne on tällä hetkellä erittäin tiukka, eli omaa suosikkia kannattaa aivan ehdottomasti käydä saman tien äänestämässä. Äänestysohjeet löytyvät siis sivulta mtv.fi/putous, ja ainoastaan äänestämällä omaa suosikkihahmoasi voit varmistaa, että hän pääsee sinne finaaliin saakka. Kato, Roope, terve! Mitä Pykmi? Pulkkinen! Kyllä, näin on, kato. Mä tulin pitää sun kanssa pikku matineen tässä. Aha, mulla on vähän juontohommat kesken, että mä voisin Se ei haittaa yhtään meitä tässä vaiheessa. Aha. Kato, me katsottiin Koposen kanssa tätä teidän kulttiohjelmaa kotisofalta ja todettiin, että poikahan vetää hyvin tuolla. Kiitos. Ole hyvä. Mutta yhtäkkiä todettiin, että hetkinen, Rooveltahan puuttuu täysin steroidit tuosta sen näkemyksestä. Äijä, testosteroni siis puuttuu. Kyllä, kato. Iskettiin transitti välittömästi tulille ja tultiin tänne opettaa sut miehisyyden lähteelle. Miehisyyden lähteelle? Näin on, kato. Joo. Onko se huomannut uskomattomia naaraita pyörii tuolla pitkin käytäviä? No, oon mä täällä pari viikkoa ollut nyt. Hyvä. Kato, kun Koponen näki ne tyttöset tuolla sermin takana, niin oi heureka. Iski ukkelille niin hirvittävä erektiivinen purkaus, että kääpätanssi, soidintanssia välittömästi tuolla. Pitkin tannertaa. Ja kaikki naiset armaadana mukana. Okei, miten tää liittyy mun miehisyyteen mitenkään? Se liittyy siten, että sä rupesit Roope häsläämään. Rupesin häsläämään. Kyllä sä rupesit Roope häsläämään ja vahvasti, kato. Sitten siihen ilmestyi sellainen ruskea verikkö. Ruskea verikkö? Kyllä, nainen kuin keidas erämaassa. Älä sano. Kyllä mä sanon, kato. Koponen kysäsi nimeä, hän sanoi Sara. Sara? Näin on. Sehän on mun tyttöystävä. Hyvä. Kato, niin. Sara. Nimittäin haluan nyt kunnon rytinää kanteleeseen. Mitä? Kyllä. Siis kunnon rytinää? Kunnon rytinää kanteleeseen nimenomaan, kato. Sovittiin Saran kanssa saman tien, että tänään iltasella otetaan sellainen rakkauden merimiespaini teidän poreammeessa. Että siitä olisi Pertti Ukkolakin ihmeissä. Siis ethän te tuommoista voi mennä sopimaan. Kyllä, näin tapahtuu. Kuule. Mitä? No näin on, kato. Olisiko sulla heittää 70 tässä vaiheessa? No, en mä nyt heitä sulle yhtään mitään. Paha, kato, kun pitäisi ostaa Koposelle sellainen talutusremmi, että saadaan ukko hetkeksi vähän jäähylle tuolta meidän transittiin. No siis mitä? Mutta eihän Sara voi sussa niinku mitään nähdä. Tää on ihan uskomaton tilanne. Nyt sä oot asian ytimessä. Mitä? Missä? Asian ytimessä. Hyvä. Tosta ärripurista pidät kiinni, susta tulee äijä vielä tässä. Mikä äijä? Kyllä, näin on. Kato, me lähdetään Saran kanssa tästä sillä väliin hieman katselemaan, miten Mars ja Venus törmäävät toisiinsa. Ja rajusti. No ne. Se on Menoksen Andy Lennox. Moro!